Mä tuossa kattelin sillä Monkilla vielä ennen kuin mä aloittelin, niin katselin vähän miltä näyttää tuo Auctionhousen ekonomia nykyään, että onko hinnat noussut vai pudonnut ja sillä ne no kalliita itemitähän sieltä toki löytyy, mutta tästä en saakin vastinetta. Mä katsoin, kun mulla oli sillä Monkilla oli joku sininen vanhänteri 8500 depsine. Niin, mä taisin siitä niinku 8 vai 9 miljoonaa maksaa silloin pelin tokaalla viikolla. Siinä ei edes ollut mitään kummempia statteja, se oli vaan sillain suht nopea ase ja siinä oli se ihan hyvin depsiä siihen aikaan nähden. Niin nytten katoin, niin miljoonalla oli saanut jonkun, taisi olla yli 1300 depsinen vaan händeri, niin on se näköjään vähän parantunut. Voisin tosta Auctionhousesta, kun tuli nytten puheeksi, niin onks mä pitänyt ympäri? No olehan minä. Auctionhousesta puheen ollen, niin monet on varmaan kuullut, että tää oli nyt siinä mielessä vähän mielenkiintoinen ratkaisu se Auctionhousen kanssa. Tässä on kaksi eri Auctionhousea. Toinen on ihan, millä ostetaan sitä tällä pelillä tulevalla kuulolla niitä itemeitä. Sitten olemassa se oikea raha Auctionhouse, ja sitten ihan euroilla ostetaan tuota tavaraa, ja monet on sitä ratkaisua vihannut, ja mullakaan minkäännäköistä tarkoitusta on ruveta sieltä mitään ostelemaan, mutta mun mielestä se on ihan hyvä kuitenkin, että se on olemassa. Kuitenkin tuo ajatus siitä on mun mielestä ihan hyvä. Jonkun täytyy se kuitenkin etukäteen testata, ja Blizzardilta kuitenkin ihan mun mielestä hyvää tuotteita on tullut tässä vuosien varrella, niin täytyyhän sitten jonkun niitä vesiä kokeillakin, että miten se homma lähtee toimimaan. Jos ei sitä halua käyttää, niin ei siihen tarvi yksinkertaisesti koskea. Siinä vasta sitten, jos se olisi tuohon PvP-puoleen ollut, että olisi saanut PvP:tä varten ostaa hyvään kierre, niin sitten mä sen ymmärtäisin. Mä en tiedä, onko tässä sitä PvP:tä nyt ollenkaan. Ei se ainakaan silloin ollut, mutta tiedä, onko sitä jälkeenpäin tullut. En ole tutkinut asiaa. Mutta mun mielestä se on ihan hyvä vaan, että jotain uuttakin täytyy yrittää. Jos ei homma niinku oo kannattavaa, niin sitten ei tarvi sitä uudessa peleissä tehdä, mutta ei se mua nyt sillai ahista niin kovasti niinku monia muita tuntuu, että se on olemassa. Rendi saatiin. Onkohan tää joku bleedi? Sweeping strike. Joo, kyllähän se bleedi jättää. Mä en varmaan tätä halua kyllä nyt ottaa, koska bleedihan on semmonen efekti, mikä tekee X määrä vahinkoa jonkun tietyn ajan aikamäärän aikana, ja nää opit kuolee kyllä niin nopeita, ettei mulla sille mitään käyttö. Jossain Infernolla mä voisin ymmärtää pitkissä boss-fightissa, kun ei välttämättä pysty melee-klassilla olemaan jatkuvasti bossin melee-rangessa, että onnistuu ne hyökkäyksetkin väistään, niin siinä se voi olla ihan käytännöllinen sitten käydä se lyömässä sisään ja sitten taas pääsee väistelemään, mutta en usko, että mä sitä nyt tarvii vähän aikaa. En tiedä, onko se Infernollakaan hyvä. Mä en tosiaan barbarista mitään oikein tiedä. Olemme saavuttaneet checkpointin. Ensimmäinen leveli katedraalista käyty läpi, ja kyllä mä vähän arvelinkin, että me käytiin hyvin vahvasti jokainen 4 metrin läpi kerroksesta, ennen kuin me löydettiin se portaali seuraavaan. Tämä näyttää tutulta. Star awaken me and
soon all will suffer as I have suffered. Gods, bring me his bones. Ensimmäinen varsinainen kuestipossi, ei tämä vielä hankala ole. Vanha mies, joka tuolla oli, niin on aika tärkeä hahmo jälleen kerran tässä pelissä. Monet varmaan tunnistaakin. Ei nyt kerrota niille, jotka ei vielä tiedä. Oli se sen verran vakuuttava bossi, että se taas kuutisen lyöntiä kestää. Putsit, Goldia ja Pickup Yardia 2. No. Laitetaan nyt. Ihan sen takia, että se on sininen peltti, jossa on yksi armoria enemmän. Kyllä nyt kelpaa. Oh, thank you, but why did you risk yourself for me? I have need of your knowledge, Deckard Cain. Leah will be happy that you live. Oh, it is wonderful to hear that Leah is well. I fear the worst. I learned of this secret passage through old maps I found. We must discuss the fallen star. Follow me to Tristram. Näin ollen saati tämä seikkailu päätöksi. I have honored my pledge to Leah and rescued Cain. All that stands between me and the mystery of the fallen star is the Skeleton King, whose return has again darkened Tristram. Siinä siis vähän spoileria ekan actin, onko se Skeleton Kingin viimeinen bossi, taisi se olla. Time is running short. What can you tell me of the fallen star? Not much, I'm afraid, though the prophecy of the end days surely points to it as a sign that the end has begun. Please, Uncle, not more of your stories. All that matters now is that you're back. The Skeleton King was once our beloved lord, Leoric. He was driven mad by Diablo's evil. He lost both of his sons and his very soul before he was finally defeated. Now it seems he's risen to plague this land once again. A sad tale, but I seek the fallen star, and he stands in my way. The key to defeating him lies in his old crown. Seek out our blacksmith, Heydrich. He knows of its whereabouts. Eli nyt päästään tutustumaan sitten hyvinkin tärkeän NPC:nä, tai no, ei se nyt niin hirveän tärkeä silloin alkupäässä ollut, mutta ilmeisesti tätä nyt jotain fiksumpaakin löytyy, mutta Blacksmith, joka sitten pystyy craftaamaan meille itemeitä, mikä on aina vähän semmonen nopea heitto tilanne, että sitä ei oikein tiedä, tuleeko sieltä hyvää vai huonoa, yleensä huonoa tavaraa. Ennen kuin saadaan hänen palveluksensa käyttöön, niin minun pitäisi käydä tsekkaamassa hänen vaimonsa, että pystytäänkö me hänelle enää mitään tekemään. Ovi auki. Vaim onkin. My love, forgive me. Heydrich, help me. Ei auta, pistetään fleksiä. Vanhenderi 9.8. 9.8. Tää oli 9.8.
kutonen. Vähän nopeempi. Mistä tän käyttö? Daggeri oikein on semmonen barbari. Merkkiase, mutta kelvotko? My name is Hedrick Amon. Hedrick, I need your aid. I must find Leoric's crown. I can help you there. It's buried with his chancellor, my grandfather. You'll find his tomb in a cemetery in the Weeping Hollow. And if you see my fool apprentice out there, tell him to get back to town. Mitäs nyt kaikki roskat täältä mukaan? Kerran kaupungissa ollaan, niin saadaan tuolle vendorille ne heitetty. Nyt kuitenkin tätä valkoista tavaraa aika paljon tulee, mutta vaikeimmilla hankaluusasteilla sitten sitä tulee tuota tavaraa yksinkertaisesti niin paljon, että entä kannata enää poimiakka. Olisi pitänyt mennä tuonne ylemmäksi, mutta käyn nyt äkkiä pyörähtään siellä vendorilla. Olisiko mä tollekin voinut itse asiassa? Voihan me tämänkin tästä näyttää. Täällä on vähän eri tavaroita kuin sillä toisella, ja täältä löytyy helttipotioneja, ja myöhemmissä vaiheissa tää ainakin myy sitten semmoista dueik sanotaan värejä, mitä väriä ainetta nyt onkaan, millä voi sitten tuota omaa varustusta vähän erinäköiseksi värjätä. Täällä taas monkilla olla jotain valkoista. Valkoista setti. Ehkä mun kannata nyt ihan hirveesti näitä ruveta lueskelemaan. Mitenköhän oli noitte magic-itemitten kanssa? Pitääkö mun niitä, kun mä pystyn niitä rikkomaankin sitten kräftäysmateriaaleiksi. Niin, pitääkö mun tehdä sitä, että mä saisin sitä sitä artisanin skilliin ostettua, vai riittikö se? En minä muista enää. Riittikö se vaan, että piti rahalla maksaa? Mutta varmaan muuten heittelen nuo tuonne vendorille kaikki. Vähän taas tökkimistä, kun tullaan uuteen paikka. Scavengers are ugly, pathetic creatures who survive off of carrion and corpses, too diseased to attract any other carnivores. I did once meet a raggedy fellow who claimed that he had trained one of the beasts to bring him large rats to eat. But I'm sure the story is utter nonsense. Tuon verran oltaisi karttaa käyty. During the last days of King Leoric's reign, even the skeletons of the ancient dead could not rest. They took up their broken armor and weapons once more, ready to cut down anything that yet drew breath. Though wasted and fragile, these creatures possess a twisted cleverness that makes them quite formidable. Mä jätän tuon lasin tuohon hiireen ja vastaanottimen välillä. Vähän armoria lisää hanskoista. Jäävelin. Tekon tuota asetuksesta sillä, että noin itemitekstit ei katois noin nopsaan pois. Aha, tässä meillä taas jotain vähän harvinaisempaa. No, mutta stomppia käyttänyt ollenkaan. Käytetäs nyt. Tollain skunnaan ole viholliset. Varmuuden vuoksi ne räjähykset väistämään vähän. Ruvun jo unohtamaankin, että niin mähän tosiaan oo hardcore hahmolla nyt, että se olisi ihan hyvä jo varhaisessa vaiheessa opetella tuo kärsivällisyys tämän kanssa. Ei voi vaan yksinkertaisesti juosta joka huoneeseen päätä pahka. Ei se normaalilla vielä ole aiheellista, mutta hankala oppia eri tavalla vetämään sitten, jos on tottunut vetämään jatkuvasti hirveellä kiireellä.
täällä nyt meinaa nousta. Hirveen määrä zombeja ainakin. Mähän kliivataan. Pileitä aika hitaasti me edetään, että minkä takia mä kaikkia mahdollisia noita puheita ja muita jätän tähän nauhalle, niin se on ihan sen takia, jos ei ole joku pelannut tätä aikaisemmin, niin tulee sitten tää pelijuonikin tässä esille, niin näytetään se tällä ekalla läpi pelukerralla, niin sitten kun päästään seuraavalle vaikeustasolle, niin sitten me skippaillaan kyllä ihan rohkeasti ja rupee videotkin olemaan paljon tiiviimpiä kuin mitä nämä alkupään videot on. Nyt mennään ja näytellään vähän maisemia. Edetään hissukseen eteenpäin. Ei kuitenkaan tiedä kuinka pitkä prosessi tämä peli on. Voi olla, että tulee 300-osainen sarja. Voi olla, että mä kuolen seuraavaan moppiin. Ei sitä ikinä tiedä. Näytellään tässä alkupäässä nyt ainakin rauhassa kaikki jutut, ettei nyt mitään ohittaa. Mä en ole. Tosiaan kun en oo edellisiä Diabloja pelannut, niin mä en oikein oo semmonen ammattilainen tuon tarinan suhteen, että mitä tässä tapahtuu.